Ihan ensimmäiseksi tarvitaan lankaa ja mulla on tästä tällaista merseroitua puuvillalankaa Catania-merkkistä ja sitten tarvitaan tietenkin siihen sopiva koukku. Tää on 3 millin koukku. Ja sit vaan aletaan virkkaamaan. Sitten aletaan tekemään ketjusilmukoita. Tehdään 15 ketjusilmukkaa. Sitten seuraavaksi aletaan virkkaan kiinteitä silmukoita ja virkataan ensimmäinen kiinteä silmukka 3. silmukkaan täältä koukusta laskien, eli 1, 2, 3, eli tuolta. Tehdään siihen kiinteä silmukka. Noin. Ja sitten jatketaan kiinteiden silmukoiden virkkaamista. Virkataan kiinteitä silmukoita niin kauan, kunnes ollaan viimeisen silmukan kohdalla. Tämä on toiseksi viimeinen silmukka ja nyt on enää viimeinen silmukka jäljellä. Tossa noin, toi on viimeinen silmukka. Ja nyt virkataan tähän viimeiseen silmukkaan 3 kiinteitä silmukkaa tähän yhteen ketjusilmukkaan. Ja sitten jatketaan kiinteiden silmukoiden virkkaamista tänne samaan suuntaan, mistä just tultiin. Eli virkataan tuohon lankalenkkiin, mikä on tuolla reunassa. Samalla jätetään tämä aloituslangan pätkä tonne sen kiinteän silmukan väliin. Eli jatketaan tästä. Kun on virkattu 4 kiinteää silmukkaa, niin sitten voi jättää ton langanpätkän pois tuolta välistä. Noin. Ja sitten virkataan kiinteitä silmukoita taas niin kauan, kunnes tulee kerroksen viimeinen silmukka. Nyt on viimeinen silmukka tuolla. Ja nyt virkataan taas 3 kiinteää silmukkaa tänne viimeiseen silmukkaan. Noin. Nyt on menty ketjusilmukkarivistön ympäri. Sitten jatketaan virkkaamista, tehdään kiinteitä silmukoita ja nyt otetaan tämän kiinteän silmukan molemmat lankalenkit ja niiden alta virkataan kiinteä silmukka. Ja jatketaan niin kauan, kunnes tullaan täällä päässä näihin 3 silmukkaan, mitkä on täällä ihan viimeisessä silmukassa.
Nyt täällä on jäljellä nämä 3 kiinteää silmukkaa, jotka virkattiin tänne ihan viimeiseen silmukkaan. Ja nyt näistä jokaiseen 3 silmukkaan virkataan 2 kiinteää silmukkaa. Ja taas jatketaan kiinteitä silmukoita, kunnes tullaan tänne 3 silmukan kohdalle tänne toiseen päähän. Nyt ollaan taas täällä päässä, missä on ne 3 kiinteitä silmukkaa. Ja taas virkataan 2 kiinteitä silmukkaa jokaiseen näistä kiinteistä silmukoista. Nyt on virkattu 2 kierrosta. Virkataan 3. kerros samalla tavalla. Jatketaan kiinteiden silmukoiden virkkaamista tänne asti, kunnes tullaan tuohon kohtaan tänne päähän, missä on yhdessä silmukassa 2 kiinteitä silmukkaa. Täällä on nyt sitten 6 silmukkaa. Ja virkataan näihin sitten silleen ensimmäiseen silmukkaan 2 kiinteitä silmukkaa, 1 kiinteä silmukka, 2 kiinteitä silmukkaa, 1 kiinteä silmukka ja 2 kiinteitä silmukkaa. Ajatus on, että näihin päihin lisätään koko aika tasaisesti aina 3 silmukkaa, sillä tavalla, että ne tulee tasaisesti tänne päähän. Ja nyt ollaan täällä päässä. Ja nyt mä virkkaan tähän ensimmäiseen silmukkaan 2. Sitten 1. Sitten 2. Yksi. Ja 2. Ja jatketaan taas kiinteiden silmukoiden virkkaamista. Ja nyt ollaan taas täällä toisessa päässä ja virkataan taas 2 samaan. 1. 2. 1. Ja 2. Nyt tää on sitten valmis. Mä ajattelin tehdä nyt tämän kokoisen pohjan tähän pussukkaan. Jos haluaa isomman pohjan ja isomman pussukan, niin voi virkata enemmän ketjusilmukoita ja saa leveämmän. Ja sitten jos haluaa tästä niin kuin pohjasta vielä leveämmän, niin virkkaa useamman kerroksen niin, että lisää aina tänne päähän sitten tasaisen välimatkoin 3 kiinteää silmukkaa. Seuraavaksi käännetään nämä silmukat tästä pohjasta tänne toiseen suuntaan niin, että tämä pohja jää selvästi erilliseksi osaksi. Eli meidän tarkoitus on virkata tämän silmukan juuren ympärille. Laitetaan koukku täältä välistä. Napataan lanka. Ja sitten virkataan kiinteä silmukka. Eli laitetaan täältä välistä. Ja kiinteä silmukka. Täältä välistä.
kiinteä silmukka. Jatketaan näitä kiinteitä silmukoita koko kerros loppuun asti. Nyt mä olen virkannut tämän pohjan ympäri ja seuraavaksi sitten aletaan virkkaamaan kiinteitä silmukoita näihin äsken virkattuihin silmukoihin. Ja tää silmukat lähtee tänne toiseen suuntaan. Ne ei enää jatku tämän pohjan suuntaisesti, vaan ne lähtee tänne niin kuin sen pussukan seinämäksi. Aloitetaan tästä. Ja sitten nämä kiinteät silmukat virkataan spiraalina, eli ei välitetä kerroksen vaihtumiskohdasta, vaan virkataan vaan menemään. Ja nyt mä virkkaan näitä kiinteitä silmukoita niin, että mä virkkaan näiden silmukan molempien lenkkien alta. Ja tätä nyt jatketaan sitten spiraalina niin kauan, kunnes tämä kappale on tarpeeksi korkea. Tätä pussukkaa virkatessa mä olen virkannut vaan tuon silmukan ulomman lenkin. Ja siitä tulee tämmönen vähän erinäköinen tästä pinnasta. Eli se virkataan näin. Tuolta vaan toi ulompi lenkki. Siihen kiinteä silmukka. Ulompi lenkki. Näin tästä pinnasta tulee tämmönen hauskan näköinen, vähän erilainen pinta kuin esimerkiksi tästä ihan vaan kiinteillä silmukoilla virkatusta. Mulla on sitten tällainen pussukka myös, mikä on virkattu sillä tavalla, että ollaan otettu se lankalenkin ulompi reuna. Tässä ehkä näkyy vielä paremmin se, miten ne on niin kuin erinäköistä. Ja tätä pussukkaa mä oon nyt virkannut niin pitkälle kuin tarvii. Eli tää on tarkoitus taittaa tää pää sitten tälleen, kun se suljetaan. Tätä kannattaa sitten kokeilla, että milloin se on sopivan pituinen, että kun sen taittaa, niin sitten siihen jää sopivasti korkeutta. Ja nyt tähän on sitten ihan viimeinen työvaihe enää jäljellä. Eli virkataan tähän solmimisnauha. Tästä puuttuu vielä muutama kiinteä silmukka. Katsotaan, että milloin tämä on nyt niin kuin puolessa välissä suurin piirtein. Joko taas puolessa välissä? Tämä varmaan olisi. Ja nyt sitten virkataan ihan pelkkiä ketjusilmukoita. Niin pitkästi, että sitten tulee sopivan pitkä solmimisnauha. Tässä on nyt
virkattu valmiiksi se nauhakin. Eli se on tämmönen, sitä kannattaa vähän testailla, että milloin se on sopivan pituinen. Tähän mä oon jo kiinnittänyt napinkin. Eli kun sen taittaa tälleen tänne yläreunan, niin sit katsoo missä kohti tää nappi on hyvä olla. Se saa olla aika matalalla. Ja sitten voi kokeilla silleenkin, että laittaa tänne sisälle ensin tavaraa ja sitten kokeilee, että missä se on hyvä kohta. Ja tämä ajatus, että tämä naru menee pari kertaa tuolla napin ympärille helposti. Nyt se on valmis. Tässä pussukassa on vielä sitten vähän erivärinen pohja. Tämmöistä voi kokeilla. Tekee erivärisen pohjan. Voi raidottaa sitten vaikka eri väreillä ja tässä on nyt tää loppuosa tehty vähän eri värillä. Ja sitten tällä pinnalla voi tehdä myös näiden kiinteiden silmukoiden lisäksi vaikka puolipylväitä.